Sosiaaliselta ihmiseltä kaksi keliakialiiton lehteä. Ja mä en tiedä kumpi on vanhempi, mutta mä haluan käännyä nyt molemmat läpi. Joten mä en oo siis kattonut näitä lehtiä vielä, että mä en oo käynyt näitä lehtiä läpi, joten nyt mä haluan käydä ne läpi tässä. Ja tässä kannessa lukee, tarjoilijan pitää tietää annoksen sisältö. Ja sitten jotain muuta. Ja tässä lukee niin kuin otsikkona gluteeniton ja keliakialiiton lehti. Se on hyvä, että mulla on keliakialiiton lehti, kun mulla on monen gluteeniton ruokavalio. Täällä ensimmäisenä puhutaan syksyn antimista. Avaamissivulla oli ruoasta kuva. Täällä on niin kuin tämän lehden sisältöluetteluja mun käsityksen mukaan tai lehtijuttuja. Muun muassa tällainen, kun gluteenittoman palvelun merkki ja kondiittoria kahvila, niin täällä on tällainen kahvilajuttu. Ruoka- ja allergiapäivää vietetään 13. lokakuuta. Sitten täällä on niin kuin, että epäiletkö ruokamyrkytystä tai muuta reaktiota elintarvikkeesta. Sitten täällä on niin kuin jotain ohjeita mun käsityksen mukaan siihen liittyen. Kuitu on tasapainoinen ruokavalion kulmakivi. Tää niin kuin puhutaan kuidusta. Täällä on yksi kokki, monta kattilaa. Tällainen joku juttu. Muun muassa. Mä en nyt lue näitä juttuja, mutta mä kerron teille otsikot. Sitten täällä on, jos kaikki syövät samaa ruokaa, on helpompi säädellä valmistettavia määriä suhteessa syöjiin. Ja tähteet on helpompi hyödyntää. Gluteeniherkkyys, mikä se on? Viljaallergia tunnetaan huonosti. Lentomatkailijan keliakiaan on varauduttu. Eli täällä puhutaan niin kuin ruoasta lentokoneessa. Sitten täällä on kerro ruokavaliosta. Sitten täällä on joku juttu siihen liittyen. Ihanan kamala Halloweenia. Tää on niin kuin Halloween numero. Täällä on joku pizzaohje, mitä voi tehdä. Sitten täällä on tervetuloa messuille. Tervetuloa gluteeniton elämäalueelle. Sitten täällä on kaikkia ohjeita lautasella lavalla. Sitten täällä on gluteenittoman palvelumerkin saaneet yritykset. Täällä lukee näistä yrityksistä. Etelä-Suomeen liittyviä juttuja. Syksyn gluteenittomat uutuudet. Sitten täällä on kuvat kaikista uutuuksista, joka on tosi kätevää. Keliakia viikolla nautittiin syksyn sadoista. Hyödynnä keliakialiiton messutarjoukset. Tällainen kohta, kun mitä ruokaa. Maistuu leivältä. Eli täällä on tällainen mainos. Gluteenittomista leivistä. Monta maistuvaa makua. Vaniljapulla. Gluteeniton vaniljapulla. Sitten täällä on jokainen kohtaaminen on hyvin ainutlaatuinen. Tällainen.
Täällä on jotain kursseja. Liittyen kuten nyt on muuten keliakia on. Hymy oli herkässä, kun... Kuka voi liittyä keliakialiiton jäseneksi? Aika lailla tämä lehti on käyty läpi. Mulla siis näitä on kaksi. Elikkä täällä on gluteeniton ja sitten tää lukee Anniina Valtonen ja herkkä vatsa. Täällä on ensimmäisenä aina joku ruokaresepti tässä ensimmäisellä sivulla. Tai ainakin näissä kahdessa on ollut, mitä mä oon kattonut. Mitä sanoa, kun ei ole sanoja? Joku tällainen. Mä tykkään siitä, kun on paljon ruokajuttuja. Jotain tällaisia. Yhteisenä tavoitteena sujuvat kauppakäynnit. Keliakialiitto on vuosia tehnyt säännöllistä yhteistyötä kauppaketjujen kanssa, kun gluteenittomia tuotteita ei vielä ollut. Miten silloin toimittiin, niin siitä lukee tässä lisää. Suosikkeja pakastimessa, eli mitkä on suosittuja gluteenittomia tuotteita pakkasissa. Täällä puhutaan tosi paljon ruoasta, joka on mun mielestä tosi kiva. Sitten tutkimus selvitti kauran turvallisuutta. Gluteenitonta ohraa myös Suomeen. Anniina Valtosen haastattelu. Siellä on joku tällainen mainos kautta juttu. Nostalgia ja uutuuksia kahvipöytään. Muutama resepti taas. Tervetuloa messuille. Tervetuloa gluteenittoman elämän alueelle. Merkillisen herkullista. Tässä on yksi gluteenittomuuden merkki. Tää oranssi. Anteeksi taustaäänet, koska en voi vaikuttaa niin. Mutta varmista tärkeiden vitamiinien imeytyminen suihkeiden avulla. Eli täällä on, että voi ostaa sellaisia vitamiinisuihkeita, että varmasti vitamiinit imeytyy. Vinkkejä kauppareissulle. Teitä, jotka on varmasti gluteenittomia. Sitten täällä on lisää näitä tuotteita vielä. Mainos. Oikea valmistaa rouskuvia herkkuja kaurasta, maissista ja perunasta. Niin tässä lukee siitä syntymäpäiväjuhlista, kuinka olla turvallisesti synttäleillä, ettei tule mitään oireita. Sitten täällä on mainos tosiaan jostain leivästä, joka on taas joku uutuus mainos. Sitten täällä on sivu, joka käsittelee fatseria. Kursseja. Mun mielestä on tosi kiva, että ainakin näissä molemmissa lehdissä, mä uskon, että kaikissa lehdissä on näistä kursseista mainintoa. Voiko keliakian hoidon aiheuttamia kustannuksia vähentää verotuksessa? Täällä on yksi uutuus, mäkkileipä. Tällainen oli tämä toinen lehti, ja mun mielestä oli tosi mielenkiintoista lukea näitä lehtiä, tai siis käydä näitä läpi, ja mä vielä syvennyn näihin lehtiin tarkemmin, eli että mitä täällä luki ja mitä juttuja täällä oli, koska täällä oli myös reseptejä ja kaikkia haastatteluja, joten mun mielestä oli tosi kiva, ja ehdottomasti aion lukea näitä. Kiitos sille ihmiselle, joka antoi mulle nämä lehdet. Nyt tulee kysymys liittyen tähän keliakiaan tai gluteenittomuuteen. Onko sulla jotain kysyttävää gluteenittomuudesta tai jotain oletuksia, niin mä voisin vastata niihin.